Oikein hyvää perjantai-iltaa. Tervetuloa seuraamaan koostelähetystä täältä Espanjan Jerezistä, jossa tänään ajettiin ensimmäisen testiviikon viimeinen testipäivä. Mutta kaiken kaikkiaan, Toni, jos tätä testiviikkoa katsoo ja yleensäkin suomalaisittain tilannetta, niin Kimi Ferrarilla ja Bottaksellakin näyttäisi olevan hyvät eväät taistella tällä kaudella vähän paremmista sijoituksista. Kyllä näin on, eli molemmat suomalaiset lähti kahden testipäivänsä jälkeen positiivisella mielellä ja toi erityisesti niin kuin Valtteri sanoi, että jopa olisi parempia esimerkkejä kuin viime kauden alussa, kun ensimmäiset testit oli ajettu ja Kimi tietysti niin tiimi on haltioissa mekaanikoista lähtien, eli on saatu Kimi takaisin kotiin ja toi siitä on niin kuin hyvä lähteä kautta viemään eteenpäin. Me lähdetään viemään tätä ohjelmaa eteenpäin ja katsotaan, millä tavalla testiviikko täällä Jerezissä kulki. Kaikki tiimit olivat paiskineet talven aikana tehtailla kovasti töitä uusien autojen ja turbomoottoreiden kanssa, mutta totuus kuitenkin paljastui vasta, kun Jerezin testien ensimmäinen päivä valkeni. Molemmat suomalaiset olivat heti tulessa ja Kimi Räikkönen myös vaikeuksissa, kun Ferrari pysähtyi saman tien radan varteen. Pienen vastoinkäymisen jälkeen suomalainen sai homman kulkemaan ja osoitti heti olevansa valmiina taisteluun. Kello pysähtyi nopeimpaan aikaan. Kimi sai toisena testipäivänä kasaan 38 kierrosta ja oli toiseksi nopein. Ja vaikka vielä on aikaista spekuloida voimasuhteilla, on selvää, että suomalaisella on alla auto, jolla voi taistella voitoista. Vieläkin paljon työtä tehtävänä, mutta ei se mikään huono startti ollut. Että nyt on ihan hyvä jatkaa. Miltäs tuommoisella turbomoottorilla ajaminen tuntuu? No ei se hirveästi erilaiselta. Että mä uskon, että sitten kun saadaan kaikki toimii just niin kuin halutaan ja kaikki asetukset kohdallaan, niin vaikka että se on suhteellisen samantuntuna. Että tietenkin ääni on vähän erilainen ja ehkä pikkasen käyttäytyy eri lailla kuin meidän kaasulla, mutta ei se ajaminen siitä oikeastaan miksikään muuta. Fernando Alonso ajoi Ferrarilla kaksi seuraavaa päivää ja vaikutti tyytyväiseltä, vaikka ei aivan Räikkösen tahtiin päässytkään. Valtteri Bottaksen Williams on siirtynyt Mercedeksen moottoriin ja se veto tuntuu olevan nyt kultaakin arvokkaampi. Valtteri paukutti molempina päivinä kolmanneksi nopeimman ajan ja poistui tyytyväisenä Jerezistä. Näköjään muihin verrattuna, niin kyllä pitää olla suht tyytyväinen, että mitä me saavutettiin näissä kahdessa päivässä. Että eihän se niin kierrosmäärältään ole paljon ja kyllä sitä olisi mieluummin paljon enemmän ajanut, mutta tosi paljon saatiin ongelmia selvitettyä ja tosi paljon opittiin ja ensituntuma auto on ihan hyvä. Tallin uusi tulokas Felipe Massa jatkoi kaksi seuraavaa päivää ja keikkui hänkin kärkiryhmässä ja suitsutti myös uutta tallikaveriaan. I think he's a very good driver. I think he did a very good championship last year. He's very calm, you know, not talking too much, but a nice guy. Uusien turbomoottoristen autojen äänistä on ollut paljon keskustelua ja tältä ne nyt kuulostavat. Ja tässä vertailun vuoksi viimevuotisen V8 vinguntaa. Ensimmäisen neljän testipäivän jälkeen täältä Jerezin varikolta osa porukasta voi poistua hyvillä mielin, osalla porukasta paljon töitä. Kyllä joo, eli Ferrari ja Mercedes, niin heillä on paketti jollain lailla kasassa ja Renaultilla on paljon kotiläksyjä vielä tekemättä, eli pitää saada autot pelaa ja erityisesti elektroniikka moottorin kanssa, eli autot ei tuolla radalla mene niin kuin pitäisi ja Red Bullilla on niin kuin varmasti kova paine Renaultin suuntaan. Tässä vaiheessa lienee Toni kuitenkin liian aikaista arvioida voimasuhteita. Mielestäni kyllä, eli mun tiedon mukaan tehoja ajetaan 40–60% vasta moottoreista, eli se tarkoittaa sitä, että otetaan vain kilometrejä ja silloin kun autoon ja komponentteihin saadaan varmuutta, niin sen jälkeen vasta tehoja nostetaan.